Nyt ollaan tultu taas tänne Seinäjoelle, Seinäjoen ammattikorkeakouluun. Kyllä. Ja meillä on taas täällä Juho Heiska, akkutohtori, jakamassa loputonta viisautta. Ja Suoraan sängystä revitty. joo, tää tuli pikkusen sulle nyt niin kuin lyhyellä varoitusajalla, tuollaisen reilu 12 tunnin varoitusajalla. Ja kiitos tosi paljon, että järjestyi, että mulla peruutui yksi toinen kuvaus ja soitin Juholle, että onko mahdollisuuksia saada pieni luento tähän väliin ja sehän järjestyi sitten. Kyllä. Sen näköistä on sitten diakkia, että niitä on tuolla no, viime iltana väännetty. Usko, että se ei paljon varmaan laatua vaikuta, että se tulee varmaan kuitenkin niin sydämestä tämä asia. Niin. Kyllä. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Mutta mitä meillä oli tänään tarkoitus tarkoitus oli ehkä vähän mitä kysyit, oli tarkoitus, että mennään vähän syvemmällekin, mutta mä oon puhunut aikaisemmin, me ollaan puhuttu esimerkiksi niin jostain kennoista ja näistä kemioistakin mainittu, mitä missäkin on. Ja nyt justiin tosi paljon, mitä tässä nyt referoin, on julkaistiin tämmöinen Voltan Battery Report 2024, joka on kyllä niin kuin alan semmoinen raamattu. Jos yhtään mitään akuista kiinnostaa, niin kannattaa aloittaa siitä lukemaan, niin sä pääset niin kuin tosi hyvin kärryille, että mitä maailmalla tapahtuu. Joo. Niin sitä tässä nyt niin kuin lähdin vähän referoimaan. Se on niin kuin... Mutta hei, ennen vielä, niin kerro vähän, mikä tämä mesta nyt on, kun tämä on aika mielenkiintoinen paikka. Tämä on kaikenlaista. Tämä on tosiaan meidän tämmöinen oma autolaboratorio, jossa meillä, missä meillä on Seamkilla, meillä on autolinja. Koulutetaan autopuolen insinöörejä tosi paljon, minkä heille työllistyy täältä on esimerkiksi korjaamopäälliköiksi sitten, kun meiltä insinöörit valmistuvat. Ja meillä on nyt tällä hetkellä kovat investoinnit käynnissä myös tänne niin kuin sähköiselle voimalinjan puolelle. Jotakin laitteita ollaan jo saatu tänne meille lattialle, mutta vielä on tulossa lisää. Ja niistä jossain kohtaa toivottavasti sitten saa esitellä myöhemmin lisääkin. Mutta tulee akkusykleriä, tulee erilaista niin kuin, nimenomaan niin kuin opetuskäyttöön suunnattua semmoista materiaalia, mitä tarvitaan niin kuin sähköisen voimalinjan opettamiseen. Joo. Ja nyt jonkin verran ehkä myös sitten tutkimiseen. Mutta tässä lattialla on, niin kuin meillä on Seamkissa, niin siinä on työkonetekniikkaan liittyviä asioita. Meillä on esimerkiksi meidän paikallinen MSK, niin valmistantokoppeja. Sitten siinä on meidän oma vanhempaa ja sukupolven sähköauto. Itse asiassa uusia sähköautojakin on tulossa jossakin kohtaa, kun keretään hankkia. Ja mitä nyt ikinä tässä on. Kilpa-autoa löytyy. Kyllä, monenlaista. Hybridiä löytyy sieltä Priusta. Just näin, että tämä on tämmöisessä murrosvaiheessa elää meidän labrakin. Pitkään on opetettu niin kuin normaalia polttomoottoritekniikkaa ja opetetaan yhä vieläkin, koska sehän on justiin se, sitten taas katsoo, mihinkä meiltä työllistytään, niin sehän on nimenomaan tuonne korjaamoille ja kumminkin ennuste on se, että vielä helposti 20-30 vuotta siellä on niin kuin korjattavana noita polttomoottoriautoja, niin se ei voi tapahtua silleen niin kuin ihan sekunnissa, mutta toisaalta nämä sähköautot on pakko ottaa sinne myös niin kuin isoksi osaksi, että siinä on myös opettajille, onneksi ne on opettajat, siellä on kyllä niin kuin hyvä opettajille homma opetella kokonaan uusi sektori ja kaiken niin kuin tämän korjaaminen. Ja nimenomaan niin akkujen korjaaminen on semmoinen, mitä mä itsekin kyllä olen rummuttanut, että siinä meidän pitää kyllä nyt niin kuin päästä paremmaksi tekijäksi kuin me ollaan tällä hetkellä. Siitä ehkä toivottavasti lisää tulevaisuudessa. Joo. Tullaan ilman muuta sitten, kun kutsu käy, niin katsoo kyllä, saadaan tavarat vähän. On todettu, että investointien niin kuin ostaminen on tehty kyllä vaikeaksi. Suomessa se ei ollenkaan ole helppoa, varsinkaan niin kuin julkisena organisaationa. Mutta tuosta niin kuin, mitä nyt ajattelin tuosta mainita, että nythän niin kuin, mikä iso kuva muutos on tapahtunut tässä viime vuoden aikana. Viime vuoden, niin kuin varmaan moni on kuullut, viime vuosi oli sähköauto aika mielenkiintoinen, huono varsinkin Euroopassa. Myynti tipahti, taisi olla jopa prosentin luokkaa, mitä se tipahti niin kuin year to year myynti verrattuna 23. Ja se nyt oli globaalisti sähköautojen myynti kyllä kasvoi, mutta Eurooppa oli jostain syystä, monestikin eri syystä sitten laahas perässä. Se mikä nyt niin kuin iso kuvan muutos on se, että akkuja, mitä niin kuin kokonaiskennotuotanto, niin se oli 1,5 terawattituntia, mitä se oli vuonna 2024, eli paljon. Ja se järkyttävä luku siitä on, että 59% oli jo LFPtä. Eli se voi sanoa, että se on jo uusissa autoissa, se on se valtakemia, mikä on. Ja tässä on tietenkin nyt sitten, tuossa myöhemmin slaidin näkyykin, että ero on iso. Puhutaanko me Kiinasta vai puhutaanko me Euroopasta vai Amerikasta?
akkuteollisuus vieläkin 4/5 kaikista akuista, mitä ikinä on valmistettu, niin ne meni sähköautoihin, plug-in hybrideihin tai normaaliin sähköautoihin. Ja 4/5 tehdään Kiinassa, eli sieltä ne tulee. Mutta kyllä niin kuin akkusektori koko ajan kasvaa ihan valtavasti, mutta myös niin kuin mielenkiintoinen tilastos oli se, että ihan hirveästi ei ole niin kuin, isossa kuvassa työpaikat ei ole niin kuin kasvanut sektorilla, että siellä on automaatio taas sitten on kasvanut niin paljon ja sitä kautta laatu myös näillä kennoilla. No tästä sitten viimeksi kun oltiin täällä Seinäjoella, niin puhuttiin näistä eri kennotyypeistä ja miten se on muutosta, niin tässä oli niin kuin aika hyvä kuva. Mä muistan, mitä mä silloin ennustin, niin kyllä mä ainakin varmasti olen puhunut prismaattisten puolesta, sen mä tiedän. Ja se prismaattinen näyttää nyt, että se tulee olemaan se valtatyyppi kennoissa. Mä uskon, että tuossa pussia on vielä nyt tommonen niin kuin joku 15%, 20%, mitä sitä löytyy. Mutta mä uskon, että se tulee häviämään aika pieneen. Se löytää roolinsa semmosista, missä on ihan ehdottoman tärkeää on, että se akku ei paina juuri mitään. Esimerkiksi dronet, se on helposti vaihdettava. Tässä akkupaketin ei tarvitse antaa rakenteellista tukea sille hommalle. Se on niin kuin mikä noissa pussikennoissa on huomattu se, että koska ne on pusseja, niistä ei saa niin kuin mitään rakenteellista tukea, niin niistä ei saa yhtä hyviä ja kestäviä akkupaketteja. Ja sitten siihen tulee vielä kaikki, että niitä pitää pystyä niin kuin se puristus ja kaikki, miten se niin kuin järjestetään siellä moduulitasolla, niin se vaatii niin kuin lisää verrattuna, miten helppoa se on sitten niin kuin prismaattisilla tai sylintereillä. Nythän niin kuin sylinterit on selvästi tippunut tuon graafin mukaan, mutta mulla on kyllä itsellä se usko, että kyllä se ei ole mitenkään unohdettu tekniikka, varsinkaan tuon niin kuin 4680 ja isompien sylintereiden kohdalla, niin kyllä veikkaan, että se ottaa tuosta vielä niin kuin varsinkin tuon pussin markkinaosuutta tulevaisuudessa. Joo, mutta ketkä muut käyttää kuin Tesla sylinterikennoa? Taitaa olla niin kuin, että Tesla on se the one. Suurin, niin. On se varmasti löytyy, niitä on niin paljon niitä pieniä valmistajia, mutta siis onhan Tesla ihan selvästi se niin kuin isoin sylinterikentojen valmistaja. Siinä tulee varmaan jossain kohtaa niin kuin mielenkiintoisia ongelmia. Ja nyt mä tiedän esimerkiksi, että Pydi julkaisi ensimmäiset, että ne on alkanut valmistaa myös 4680 LFP prismaattista kennoa. Okay. Mutta se kenno oli selvästi suunniteltu tuonne niin kuin, tavallaan tuommoisen kotivarastoihin. Ja mikä se etu siinä on se, että se on aika, kun sä haluat valmistaa noista prismaattisista kennoista, sä haluat tehdä niistä tosi isoja. Mutta sitten se yhden kennon jännite ei ole kumminkaan kuin se 3,2 volttia. Niin sä et saa niinku isoa jännitettä plus niinku kapasiteetti ilman, että sun se akuston kapasiteetti kasvaa tosi isoksi. Niin kuin nimenomaan, jos sanotaan kotikäyttöön, minkä sä haluat se 15-20 kilowattitunnin akuston. Joo. Niin sitten taas, jos sulla on tommonen niinku Pydin, mitä se suunnitteli varmasti, minkä on tehty, 4680 LFP-kenno, joka on paljon pienempi kuin mikä ampeeritunneiltaan, niin sä pystyt kiskasemaan sen tarvittaessa sen järjestelmän jännitteen sinne 500-600 volttiin noilla pienillä kennoilla samalla, kun sä pidät sen niin kuin järjestelmän niin kuin koko akukkoon järkevän kokoisena. Ja se on se, mitä mä veikkaan, että minkä toikin on niin kuin suunniteltu. Joo. Eli sieltä saattaa tulla niin kuin 2 eri tämmöistä sektoria, mitkä siellä kasvaa, mutta prismaattiset kyllä ne näyttää olevan, että niistä on tulossa se valtavirta niin kuin kennotyyppi. Joo. No niin, tuosta nyt sitten mainoinkin. Siinä on nyt oikeastaan niin kuin, toi on mielestäni hyvin mielenkiintoinen toi kuva. Näkee, että miten kemiat on jakautunut. No, ei tuossa nyt on 3 markkinaa, mikä tuohon on nostettu, eli Eurooppa, Amerikka ja Kiina, josta näkyy se niin kuin ero, että Eurooppa ja Amerikka, niin LFPn osuus on vielä aivan olematon niin kuin suhteessa. Mutta siis tarkoittaa sitä nyt käyttö vai mistä sitä saadaan? Joo, se on käytössä oleva. Käytössä oleva. Joo, kyllä. Okay. Eli Kiinassa valtaosa sähköautoista, mutta se johtuu siitä, että siellä on niin paljon sitä niin kuin paikallista pienempää sähköautoa, jotka ajaa sillä LFP-akulla, kun taas sitten Euroopassa ja Amerikassa se ei ole selvästi vielä lyönyt läpi. Niitä nyt on. Mulla on tuo tangi tuossa takapihalla, jossa on se LFP-Blade-akku. Yhtään en ostanut sen, niin kuin sä mulle heti kettuilit, että yhtään en ostanut sen Bladein takia sitä autoa. 7 paikkaa oli tärkeämpi. 7 paikkaa, kyllä, okay. Just näin. Mutta selvästi siinä on se, että tässä on tämmöistä niin kuin hitautta Amerikan ja Euroopan markkinassa, ja se voi olla, että täällä on niin kuin totuttu, täällä on nimenomaan se, että pitää päästä kusematta Lappiin. Se on niin kuin kovempi vaatimus, jolloin se tulee haastavammaksi niin kuin LFP:lle totta kai toteuttaa, että Kiinassa on totuttu siihen, niin kuin se pienempi range riittää siihen niin kuin
Mutta luuletko, että tämä nyt sitten tulee, tämä Eurooppa ja USA seuraamaan Kiinaa Tulee. Ihmiset alkaa tottua siihen, että Kyllä. ei mun nyt tarvitse päästä kusematta Lappiin, kun kyllä. rakko on kuitenkin rajoittava tekijä. Just näin. Eli siis mä en näe mitään syytä, miksi näin ei tulisi tapahtumaan. Ja kyllähän Kiinakin sitä ennakoi. Kiinahan justiin laittoi tuossa, olikohan se alkuvuodesta vai loppuvuodesta, niin hän laittoi tämmöiset LFPn valmistusteknologiaan liittyvän vientikiellon. Joo. Eli se ei ollut, siitä vähän uutisoitiin väärinkin monessa kohtaa, mutta se nimenomaan keskittyi tähän tämmöiseen, miten sitä LFP-materiaalia valmistetaan, niin siihen liittyvät vientikiellot. Eli ne haluaa pitää sen teknologian itsellään, koska ne tietää, että se on niin älyttömän tärkeä. Joo. Mutta siis kokonaisuudena ollaan suurin piirtein LFP, NMC, se on puolet. Joo, mutta vielä jos katsotaan vuosi tai kaksi taaksepäin, niin paljon tämä on kokonaisuudessa. On se kasvanut se LFP ihan valtavasti. Nyt ei tainnut siitä olla graafia, mutta se on tullut ylöspäin. No niin, mitäs sitä sitten on uutta tulossa? Siinä nyt on tavallaan kemiahan on se, kun sitä kehitetään, niin siellä on aina monta eri sektoria, että se ei ole pelkästään se ei ole se kenno, mitä kehitetään, vaan siellä kehitetään katodia, erikseen anodia, erikseen elektrolyyttiä, erikseen separaattoria tavallaan. Ja tuossa on tommonen, mikä munkin mielestä näytti suht järkevältä. Mun mielestä muutama asia on ehkä jäänyt vähän poiskin ehkä tuosta listalta, mutta semmoista varmasti, mikä on nyt jo osaksi ehkä markkinoille ja mikä on tulossa. Tuosta nyt on, tässä esityksessä mulla on noista kolmesta ekasta, eli natriumiokuista, LMFPstä ja korkeajännitteen LNMOsta on noi, mitä mulla on tuossa esityksessä. Ja noi on kyllä semmoset, hypeä puhutaan aina paljon, että löydetään joku uusi materiaali ja se on maailman paras. Mutta noi on tommoista, mikä mä itsekin uskon, että nämä tulee tässä lähitulevaisuutena ihan justiinsa. Varsinkin LMFP ja natriumiokuut, ne on kyllä tulee markkinoille heti. Tai LMFP tulee automaattisesti, se tulee tavallaan LFP-version 2, eli sitä ei välttämättä kuluttajalle markkinoida edes erilaisena kemiana, se on vaan se sama LFP. Kun taas natriumioakku, mä uskon, että se tulee lyömään läpi heti sitten, kun tulee uusi hintapiikki litiumille. Kaivosteollisuus on tunnettu siitä, että se menee tämmöistä vuoristorataa, että siellä aina tulee hintapiikkejä välillä. Meillä oli justiin yhden kaverin kanssa keskustelu ja hän tietää sitä mineraalista enemmän, hän oli vahvasti, että ei ole nyt kyllä lyhyen ajan sisällä ei ole näkyvissä, että tulisi litiumille hintapiikkiä, että se saattaa olla pitkänkin ajan päästä, koska se tulee, mutta se on minusta tosi hyvä, että me rakennetaan natriumionien arvoketjua siellä koko ajan taustalla ja sitten kun se hintapiikki joskus tulee, niin sitten se on tavallaan jo vähän skaalattu sillä pohjalla, että se oikeastaan tasoittaa sitä hintapiikkiä tosi paljon. Joo. Koska toi natriumioni, mihinkä se menee, niin se tulee korvaamaan LFPtä näissä matalamman rangen sähköautoissa, mutta isot energiavarastot on, se tulee olemaan se varmasti se ykkönen. Siis se on se suola-akku, mistä puhutaan? No se on se suola-akku, sitä käytetään vähän. Sehän tulee siitä, että ruokasuola on natriumkloridi ja sitten puhutaan suola-akusta. Mutta sitten on olemassa myös semmoinen natriumioinen kemia, missä sulla oikeasti on sitä ruokasuolaa siellä akussa. Ja nämä menee vähän ehkä Eli puhutaan vaan natriumakusta sitten. Joo, kyllä. Eli jos mä puhun, niin nämä natriumioakut, mitä mä puhun, niin ne on oikeastaan, voisi sanoa, että ne on periaatteessa drop-in teknologia. Eli ne valmistetaan täysin samalla tavalla kuin nykyiset litiumioakut. Joo. Eli siis teoriassa maksaahan se pirusti rahaa, kun jos sulla on tehdas, joka valmistaa jotain ja sä ottaisit sen, että nyt mä aletaankin valmistaa natriumionakkuja. Mutta periaatteessa se voisi olla mahdollista tuolla, että se on nimenomaan ne valmistustepit on natriumionilla täysin samat kuin näillä, miten nykyään valmistetaan litiumionakkuja. Ja tämähän on mun mielestä, mikä siinä on se iso juttu, että jos otetaan taas joku kiinteät akut, mistä kanssa puhutaan paljon, niin ne taas tarvitsee uusia valmistusvaiheita sinne tehtaalle, jolloin se on heti kertaluokan kalliimpaa yrittää ottaa joku tämmöinen käyttöön, puhumatta siitäkään, että se teknologia ei ole valmis. Mutta eikö akkuteollisuudessa ole varmaan vähän sama kuin elektroniikkateollisuudessakin, että ei siellä vanhaa tehdasta aleta muuttamaan, vaan sitten rakennetaan uudella teknologialla. Varmasti ainakin tässä kohtaa, kun kysyntä kasvaa, niin tämä on se helpompi vaihtoehto. Jos yhtäkkiä pomppaa sen
nykyisen tehtaan raaka-ainekustannukset aivan niin kuin järkyttävästi, niin periaatteessa se on vaihtoehto. Ei ehkä, se on varmasti ihan oikeassa siitä, että se ei ole varmaan hyvä vaihtoehto, ja hyvin harvoin hyvä vaihtoehto, mutta ainakin siis sitten siinä on se etuna, että se osaaminen pystytään niin kuin hyvin helposti tavallaan niin kuin siirtämään, ja ne ongelmat, mitä siellä tulee, niin tulee olemaan varmasti samanlaisia, mitä on niin kuin nykyisen teknologian kanssa. Sitten anodipuolella, mitä tuohonkin on nyt listattu, niin siellä on Pi, Si ja litiummetalli. Toi Pi nyt tarkoittaa, Piitähän nyt jo käytetään anodeissa jonkin verran. Se, mikä sinne etuna on se, että se auttaa pikalataamisen kanssa tosi paljon, mutta koko ajan yritetään tehdä semmoisia anodeja, että se olisikin kokonaan Piitä. Ja se on energiatiheyttä kasvattaa järkyttävästi, mutta yleensä se sykliikä jää sitten niin kuin heikommaksi. Se johtuu nimenomaan kun se ladataan ja puretaan, niin siellä on jopa 400% tilavuusvaihtelut siellä materiaalissa, kun sitä käytetään. Joten jos sä kuvittelet, että sulla on niin kuin tiivis akkupaketti ja siellä on niin kuin 10 mikrometriä piitä siellä sun anodilla, se kasvaakin 40 mikrometriseksi niin kuin latauksen aikana. Niin se on hirveän vaikea hallittava silleen, että sieltä ei, ja sitten vaikka sä saisit se hallittua sillä, että se pysyy kasassa, mutta silleen, että se ei hajoa, niin kuin alkaa lohkeilemaan sisäisestikin se materiaali. Paljon sitä tutkitaan ihan älyttömästi ja paljon on menty eteenpäin, että kyllä se varmasti sieltä niin keksitään, mitä se tehdään. Oliko se anoditehdas, mikä piti tulla Suomeen tuonne Kotkaan? Vai katodi kumpi? Eikö ne Kotkaan ollut nyt, eikö eilen tullut itse asiassa, että siellä tuli se peruttiin, joo. Ja se, mun mielestä se oli niinku kammitehdas, eli cathode active materiaali. Se oli niinku, mun mielestä se oli, nyt saatan muistaa väärin, että toivottavasti joku muistaa paremmin, kumpi se oli. Mutta nyt se kennotehdas on toivottavasti vielä tulossa, mikä sinne on vielä tulossa. Mun mielestä anoditehtaita Vaasassa on, Kika-Vaasassa on siis niin kuin joku aiesopimus on tämmöisen niin anodivalmistajan kanssa, grafiittia nimenomaan. Sitten siinä on myös litiummetalli tosiaan, mikä varmasti jossain kohtaa tulee omat haasteensa siinäkin, mutta energiatiheys on niin valtava hyppy. Sama itse asiassa tilavuuden vaihteluongelma siinäkin on kuin Piissä. Ei ihan niin radikaali, mutta on sama. No vertailun vuoksi paljon grafiitissa on se? 10 pinnaa. Okei, niin se on aika paljon. Ja sitten vielä perusgrafiitti NMC:ssä, niin se menee aika kivasti silleen, että kun NMC purkaantuu, niin se pikkusen pienenee, ja kun grafiitti lataantuu, niin se pikkusen kasvaa. Niin se koko kennon tilavuus siinä on pieni sille, että se kasvaa latauksen aikana, mutta se ei ole sitä 10% mun mielestä, mitä se on. Sitten siellä on se kiinteäakut. No, ne nyt on laitettu tuonne, niin kuin, että 2030, mutta kyllä mä vieläkin sanon, että nyt alkaa näyttää, että niin kuin, niitä ne pilottitehtäjä laitetaan pystyyn kiinteäakuille, joten kyllä ne varmasti alkaa sitä saamaan niin kuin sitä prosessia kuntoon. Mutta mä sanon, että ei ole helppoa, kun tavallaan akkua pitää valmistaa niin paljon, ja kiinteäakku on semmoinen niin kuin ohut 15 mikrometriä paksu keraami, ja sun pitäisi pystyä valmistamaan sitä niin kuin metrisekunnissa silleen, että sinne yhtään reikää siinä kalvossa. Niin se on valmistusteknisesti niin kuin aivan niin kuin infernaalinen haaste. Se, mitä kiinteistöakussa tulee tapahtumaan, on se, että nyt niin kuin ja oikeasti kaikki kiinteän akun valmistajat, mitä tällä hetkellä on niin kuin lähellä tuotantoa, niin ne ei ole täysin kiinteitä akkuja, vaan siellä on vieläkin sitä elektrolyyttiä, mutta se on vaan sekoitettuna nyt sinne niin kuin, katodin sekaan. Eli tulee tämmöinen niin kuin hammastahna siitä jutusta. Se on se, mikä siellä puhutaan tämmöisiä niin kuin semi-solid state-akuista. Mutta sitten taas lehdistö kirjoittaa vaan kiinteä akku, mutta se on oikeasti... Miten sä vertaisit viskositeetiltä näitä nykyisiä? Nykyään on niin kuin periaatteessa se on kiinteä. Se nykyinen elektrodi, mikä sinne laitetaan, kun taas sitten se semi-solid state muuttaa sitä niin kuin rakennetta semmoiseksi enemmän hammastahnaksi. Hetkinen, siis puhutaan solidista, joka onkin enemmän... Ei. Nyt niin kuin se... Joo, eli siis toi solid state akku, jos se on nyt mitä sinne tulos, niin se separaattori, mikä sinne väliin laitetaan, niin se on ihan rehellisesti kiinteä. Joko semmoinen polymeeri tai keraaminen, tai niitä on monta eri mallia. Mutta sitten nyt, että se saadaan toimimaan toi solid state akku aluksi, niin näistä varsinkin katodipuolesta, niin siitä katodipuolesta pitää tehdä enemmän semmoinen nestemäinen. Koska se, mistä se oikeastaan johtuu, on se, että jos yrität laminoida 3 kiinteitä kerrosta päällekkäin, sitten sulla liikkuu ionit siellä välissä ja sulla on tilavuuden muutoksia, niin auta armia se, että se ei niin kuin olisi muka halkeilematta.
Se on aivan niinku, se on siinä se niinku iso haaste siellä rajapinnalla. Ne rajapinnat menee ihan paskaksi siinä kohtaa, kun sulla on kaikki kiinteitä. Niin sen takia se on, mitä siellä nyt niinku tehdään, on se, että tehdään siitä katodista semmoinen elektrolyyttipohjainen. Okay. Mutta se on tosi erilainen. Sen takia mä en ole siitä niin fiiliksi siinä, koska musta se on huijausta. Ja sitten jotenkin se on niin hypeä, että se mikä se solid statein iso etu on se, että uskotaan, että silloin pystyttäisiin käyttämään litiummetallia siellä anodina, jolloin se energiatiheys tulisi tosi hyväksi. Solid state ei niinku itsessään, koska se on vaan se elektrolyytti välissä. Jos sä käytät siellä grafiittia ja normaalia NMC:tä katodina, niin se on ihan sama energiatiheysperiaate. Itse asiassa on vähän huonompi, kun se painaa enemmän se solid statein elektrolyytti. Eli siellä on se etu nimenomaan se, että nähdään, että siellä pystyisi käyttämään sitä litiummetallia, mutta siinäkin se ei ole helppoa. Mutta se olisi oikeastaan oman aiheen luento, mitä voisi näistä puhua. Mutta voisimme laittaa nyt, että solid state-akut on huijausta. No voit laittaa. Kansikuva. Ja monta on kyllä muuallakin uskaltanut kyllä sanoa. Mutta itse asiassa tuli vastaan tämä, itse asiassa muuta mä en tiennyt, että tämä on jo oikeasti tuotannossa oleva katodimateriaali. Tiesin kyllä, että on tutkittu. Mutta tämmöinen Hyundai Insteri ja Kia EV3, ja se kulkee Hyundai Casper Electric nimellä Aasiassa toi sama auto, niin siellä on itse asiassa käytössä tämmöinen NCMA, tämä nyt vielä niin kuin NMC:stä oleva niin kuin erilainen versio. Ja siellä on nyt tungettu joka ikinen noista, mitä on kuullut NCA:sta ja NMC:stä olevista niin kuin metalleista samaan materiaaliin. Ja se on oikeastaan tämmöinen niin kuin, mä itse näen, että se on semmoisia niin kuin viimeinen iteraatio, mikä tuosta niin kuin NMC:stä. Okei, siellä on vielä yksi periaate, mitä voi tulla, mutta se on kyllä oma haasteensa sitten kanssa. Mutta toi on jo niin kuin tosi hyvä, että tuommoisessa mietit, niin siellä alkaa olla 9 osaa nikkeliä niin kuin helposti. Kun sä pystyt niin kuin noita metalleja aika hyvin vaihtaa keskenään ja nikkelin määrän sä haluat maksimoida, mutta sitten se akku on ihan todella umpisurkea, jos laitat sen kaiken nikkeliksi. Eli siellä niin kuin pitää olla noita muita, koska se muuttaa sitä, miten se toimii sähkökemiallisesti se materiaali, kun siellä on noita muitakin materiaaleja. Ja tää on nyt tosiaan, niin kuin, mä olin tosi yllästynyt, kun mä näin niin kuin se, että huppista, että tämä on jo niin kuin, kun tästä on myös todella vähän julkaisuja olemassa, ja sitten luki vaan, että ei mitään, tää on niin kuin käytössä oleva niin kuin akkukemia jo ihan niin kuin oikeassa sähköautossa. Mutta sinänsä tämä ei eroa niin kuin, NMC:stä nyt sinänsä käyttäjälle juuri ollenkaan, muuta kuin sinne nyt tuotu se NCA:sta se alumiini sekaan. Mutta edelleen on se 80% suositus. Joo, kyllä. Nimenomaan tämä, nimenomaan sen suhteen tämä on ihan niin kuin sama asia kuin NMC. Mutta koko ajan siellä se, niin kuin, kun sitä koboltista on joskus puhuttu niin paljon, että apua, kun teillä olisi käyttänyt, mutta sen määrän kyllä niin kuin alkaa olla todella, todella pieni näissä akuissa. Eli mitä tuolla alumiinilla on sitten korvattu, sit kobolttia vai? Joo, se on niin kuin, siis tavallaan se rakenne, niin jos mietit, että tuossa nyt näkyykin tuo, miten se on, niin punaiset on itse asiassa happea, mutta siellä on tämmöinen tetrakoni, niin sen sisällä on aina se sitten se joku noista ioneista, eli koboltti, mangaani, nikkeli tai alumiini. Toi nyt on semmoinen niin yleiskiderakenne, minkä ne kaikki ottaa. Siellä on niin kuin se perusmuoto on se, että siellä olisi kaikki kobolttia, mutta nykyään se muoto on niin kuin se, että siellä on 8, yleisin on se 811 varmaan tällä hetkellä. 8 osaa on korvattu nikkelillä, yksi osa on kobolttia ja yksi osa on mangaania 811. Kun taas sitten tässä NCMA:ssa, niin siellä on yleensä jopa 9 osaa, niin kuin jos otetaan 10 atomia tuolta, niin 9 on nikkeliä, sitten lopu 1, se on jakautunut niin kuin 33%, että se on mangaania, kobolttia tai alumiinia. Mutta se tekee tuon niin materiaalin valmistamisesta todella, todella haastavaa, koska sun pitää saada ne todella hyvin atomitasolla tuonne sekaisin ja pysymään niin kuin oikein paikallaan. Ja sitten monesti näissä on niin kuin kaikkea, että se vielä, kun ne tekee niitä partikkeleja, niin se ei ole sama materiaali siellä partikkelin sisällä, kun se on sitten siellä ulkopinnoilla. Joo. Ja kuka noi on tehnyt? SK? Ei, itse asiassa nyt mulle ei tullut tässä mukaan. Tämä oli ihan niin kuin tässä on LG. LG:llä on ainakin näitä, mutta itse asiassa se, kuka teki Hyundai Casperiin, niin se ei ollut LG. Mutta LG:lläkin on siis selvästi näitä. Ja LG:llähän oli siis se 712, mikä oli tosi monessa noissa VV-ID4 ja näissä, niin sillä käytettiin 712 tosi monessa. Että niillä on varmasti tämä on ollut se niiden, joka korvaa sen 712 sitten. Se on aina niin kuin se, että kuka valmistaa kennon ja kuka valmistaa materiaalin, niin sehän ei välttämättä ole sama. Eli siis mä veikkaan, että siellä on joku
en osaa sanoa kuka, mutta joku määrätty valmistaja, kuka tätä NCA:ta valmistaa niin kuin katodeaktiivisena materiaalina. No niin, nyt akkutohtorin luento alkaa taas venymään, mikä on siis hyvä juttu, mutta nyt sen takia sitten jaetaan taas 2 osaan tämä video ja seuraavassa osassa käsitellään sitten LFMP-akkukemiaa, sieltä tulee Nissan Leafin kosto ja sitten myös mietitään, että minkä takia tonne Pohjanmaalle nyt sitten on kasaantunut tällainen suomalainen akkuklusteri. Palataan seuraavalla videolla, käy tykkäämässä ja kommentoimassa, jääkö joku epäselväksi ja käy tilaamassa kanava, jos on vielä tilannut. Näen, että 60% katsojista ei ole tilannut vieläkään kanavaa. Ja harkitse myös BÖ Plus-jäsenyyttä, sit näet nämä videot ennen muita. Palataan seuraavalla videolla. Bye bye!